Ja sitten vuoro on tämän ohjelman toinen uuden auton koeajo. Ja tässä ensimmäisenä esille pääsevässä mallissa on tuota historiaa erittäin paljon, vaikka kyseessä onkin moderni sähköauto. Missä autosta oikein on kyse? Tämä auto on erittäin merkittävä autouutuus vuodelle 2024. Toki myynti ja esittely tapahtui jo vuoden 2023 puolella, mutta BMW Vitos-sarja on legendaarinen mallisarja BMW:ltä. Se isompi, pienempi on 3-sarja ja sen päälle. Ja ympärille on tullut sitten vuosien saatossa ihan valtava määrä erilaisia vaihtoehtoja. Tänä päivänä kun menee BMW-kotisivuille, bmw.fi, niin sieltä löytyy sitten jaottelua sähköautoja ja on ladattavia hybridejä. On maastoauto eli X:iä, on sitten näitä perinteisempiä autoja. Ja hyvin, kun siellä sitten kelailee ja selailee, niin huomaa sen, että ihan valtava on tuo mallisto tänä päivänä. Tämä BMW i5 siis on käytännössä uusi BMW Vitos-sarja, mutta sähköisenä. Ja se i on sitten se merkki tai kirjain, josta sitten tietää, että sähköä on kyseessä ja sähköauto on tämä peli, joka tässä nyt sitten menee, jos puhutaan iX:stä tai iX3:sta tai iX1:stä tai i4:sta ja nyt siis myös i5:stä. Nämä muodot on myös sitten samat tässä i5:ssä kuin mitä on sitten Döh-vitosessa, niin kuin BMW itse kutsuu tämän legendaarista mallisarjaa, eli vitossarjaa BMW:ssä. Aina alkuun uutta BMW 5-sarjaa on tarjolla hinnastossa 2 sähköversiota, eli i5. Tämä nelivetoinen 601 hevosvoimainen M60 X-Drive ja hinnattalkain versio takavetoinen E-Drive 40, jonka huipputeho on 340 hevosvoimaa. Ladattavia hybridejä on tarjolla 2, takavetoinen 299 hevosvoimainen 530e S-Drive ja nelivetoinen 489 hevosvoimainen 550 X-Drive. Lisäksi on paljon ajavalle ja mahdollisimman helppoa ja latausvapaata ajokokemusta hakevalle 197 hevosvoimainen 520d X-Drive. Jos näitä muotoja nyt sitten katselee vähän eri puolilta autoa, niin ihan onnistuneet muodot, mutta kyllä näissä pikkusen on ollut pureskeltavaa. Lähinnä viittaa siihen niin, että kyllähän nämä on siis todella radikaalit, vaikka periaatteessa ne tutut jutut on, eli pitkä keula on kunnollinen peräyritys, perinteinen sedanin muoto, jossa sitten ohjaamo on erotettu tavaratilasta ja näyttää BMW:ltä. Mutta onhan nämä, jos pistää viereen nyt poistuvan G30, jos nyt oikein muistan tämän BMW:n hienon koodin, mutta edellisen sukupolven, niin onhan tämä todella siis radikaali muutos. Ja kun näin ensimmäiset kuvat tästä autosta, niin oli vähän silleen, että hetkinen, että nyt on aikamoinen muutos. Ja varmaan vaatii BMW-ihmisiltä, joita tunnetusti on paljon meillä myös Suomessa, vähän pureskeltavaa. Mutta sitten itselleni kävi silleen niin, että ajelin tuosta Espoosta kohti Helsinkiä länsiväylää pitkin ja sitten tuli vastaan sieltä länsiväylää BMW i5 ja katsoin heti, että hei, nyt näyttää uudelta. Ja se pysähtyi siihen sitten Anasaaren kohdalle. Ja itse menin sitten toiseen suuntaan, mutta pääsin nyt sen verran kattoon, että katsoin, että hetkinen, että itse asiassa toi näyttää aika makealta. Ja se sattui olemaan just tämmönen sininen, ja sitten siinä luki The i5 isolla tossa kyljessä. Ja nyt kun tässä tämän auton kanssa ajellut viikon verran, ja tässä on vielä nämä M-mausteet, joita muuten on sitten aika paljon otettu myös lisävarusteena, että ne ei suinkaan sitten M60-versiossa tuu nämä M-mausteet ja hienoudet, mitä tässä autossa on, vaikka takaspoileri tai ohjauspöydän punainen viiva ilmaiseksi, vaan niistä saa sitten maksaa vähän ekstraa. Mutta käydään niitä enemmän läpi sitten, kun katsotaan sitä varusteluetteloa ja mitä kaikkea tämä auto on niin sanotusti syönyt. Se muuten tähän väliin, niin tosi kivasti reagoi avaimeen, eli avain ihan aidosti nyt tässä saksalaisessa on sitten taskussa pidettävä elementti, eli tunnistaa kun tuut autolle, avaa ovet, joskus pientä viivettä siinä tunnistuksessa, mutta sitten kun lähdet pois autolta, niin ovet menee automaattisesti kiinni. Mulla oli koja, jossa muutama viikko ennen tätä, sanotaan nyt, että 4-5 viikkoa ennen tätä, i7, joka on vielä sitten jonkun verran pidempi, se noin 30 senttiä pidempi.
mutta niin ajotuntumassa fiiliksessä niin ei ole hirveästi eroa. Varsinaisiin ajokommentteihin mennään sitten vasta niin sanotusti toisessa osassa tätä koeajoa, eli siellä ajokokemusten puolella. Nyt käydään läpi perinteiseen tapaan kaikki elementit, mutta ennen sitä niin katsotaan ihan nopeasti muutamalla sanalla öystettynä toi BMW vitossarjan tie tänne vuoteen 2024. Sieltä alkaen 1972, joka on muuten vuotta ennen, kun meikäläinen on syntynyt. BMW viitossarja on ollut markkinoilla jo yli 5 vuosikymmentä, ja koko sen olemassaolon ajan se on ollut niin kotimaassa Saksassa, globaalisti kuin meillä Suomessa erittäin suosittu auto. BMW valmisti ensimmäisen sukupolven viitossarjalaista E12 vuosina 1972-1981. Tähän kun laittaa vierelle uuden i5 eli G60 kuvan, niin kyllä huomaa, että vettä on virrannut Aurajoessa tässä välissä. Toinen viitossarjan sukupolvi tuli markkinoille 1981 ja BMW valmisti sitä 7 vuotta. Tämän sukupolven BMW-koodi on E28, sen myötä BMW toi markkinoille legendaarisen M5-mallin, joka oli tuolloin maailman nopein sarjavalmisteinen sedan. Kolmatta sukupolvea E34 BMW valmisti vuodet 1988-1996. E34 oli edeltäjään suurempi ja tietenkin turvallisempi. Tämä sukupolvi sisälsi ensimmäisen dieselmoottorilla varustetun viitossarjan mallin. Neljäs sukupolvi E39 oli vuorossa vuodet 1995-2003. E39 on monien autoharrastajien suosikkia, varmasti ainakin osin näiden ajattomien ulkomuotojensa vuoksi. Viidettä sukupolvea E60 BMW valmisti vuodet 2003-2010. E60 oli ulkonäöltään hyvin radikaali muutos verrattuna sen edeltäjään. Futuristinen muotoilu jakoi mielipiteitä, mutta teknologisesti auto oli edelläkävijä. Se tarjosi esimerkiksi iDrive-käyttöjärjestelmän. Jotain näistä uutena mielipiteitä jakaneista muodoista kertoo se, että E60 on edelleen yllättävän tuoreen näköinen laite. Vai mitä? Kuudes sukupolvi F10 rullasi tehtaalta ulos vuosina 2010-2016. F10 myötä BMW palasi viitossarjassa konservatiivisempaan muotoiluun, se tarjosi entistä enemmän tilaa ja mukavuutta, ja oli ensimmäinen viitossarja, johon oli tarjolla nelipyöräohjaus. Tämä seitsemäs sukupolvi eli G30 poistuu uuden viitossarjan eli G60 tieltä. Autoa valmistettiin 2017-2023. G30 jatkaa viitossarjan perinnettä yhdistämällä tyylikkään muotoilun ja hienostuneen ajettavuuden. Ja tähän liittyen mielenkiintoista olisi kuulla katsojien mielipiteitä tämän G30 ajettavuudesta, löytyykö eriäviä mielipiteitä liittyen aiemmin sanomaani. Siinä napakka katsaus BMW viitossarjan historiaan. Ja sitten palaamme BMW i5 M60 X-Driven koeajoon katselun iloa. Sitten niihin perusasioihin, eli tavaratila, takatilat, ohjaamo ja katsotaan toki työssä tuonne moottoritilan puolelle. Sieltä ei suinkaan löydy se tavaratilaa valitettavasti, vaan kaikki tavarakuljetustila on täällä takana. Mutta ennen kuin avataan tuo luukku ja otetaan sisään, niin haluan mielelläni kuulla myös sinun mielipiteesi tästä BMW i5 kautta vitossarjan, uuden vitossarjan muotoilusta. Mutta nyt mennään sitten tuonne taakse ja itse asiassa vielä ennen sitä niin mainitaan noi takadiffuusorit. Ne tietysti liittyy sitten M:ään, mutta niin kuin tuossa mainitsin, niin osin nämä M-herkut, jotka tulee tässä M60-mallissa, niin on lisävarusteita, eli sieltä sitten löytyy monenlaista. Katsotaan niitä edelleen hetken kuluttaa, mutta nyt katsotaan tuonne tavaratilaa. Jos suostuisi tuo sähköinen luukku avautumaan, ja kyllähän sieltä suostuu, kun toisen kerran painaa. Mutta se on tosiaan välillä näiden tämmöisten sähköisten luukkujen kanssa se ongelma, että ei välttämättä se painollisuus ole täydellinen. Avaimesta toki sitten saa myös suljettua, eli painetaan taas pitkään noin. Joo, eli ilmeisesti siinä on niin, että jos haluaa sulkea avaimella, niin pitää painaa jatkuvasti, jolla varmistetaan se, että kukaan ei jää varmasti väliin. Tämän näköinen avain. Ja hyvä mainita myös se, että tavaratilaan toki saa myös täältä ovesta painamalla eteenpäin, ei vetämällä näin, vaan painamalla, niin luukku avautuu. Sitä muuten en ole vielä kertaakaan kokeillut, että meneekö se sitten kiinni painamalla uudelleen. Joo, ei. Eli halutaan varmistaa se, että on näköyhteys.
ja tosiaan tuosta luvusta painamalla myös avautuu. Tavaratilasta sen verran, että ei mikään suuren suuri, rakenteet molemmilla puolella tekee sen, että vähän kapeaksi, ja on pitkä ja kapea, niin kuin monesti on ollut tässä vuosien varrella BMW:ssä. Ja lisätilaa löytyy täältä luukun alta, ja siinä mahtuu sekä suko että type 2 latausjohto, joka on tosi hyvä asia. Sitten kompressori, jos rengasrikko tulee, niin saa sitten täytettyä aineella ja nilkutettua rengaskorjaamolle. Ja laajennus tapahtuu niin, että vapautetaan täältä tavaratilan puolelta noin lukot. Ja lukun saa sitten suljettua sen avaimen lisäksi napista, joka löytyy siitä luukusta. Ja tosiaan täällä hieno tämmönen hiilikuituspoileri. Sopii kyllä tosi hyvin nämä lisäelementit, mitä tähän autoon on otettu maahantuojan toimesta tilatessa tätä autoa Suomeen. Niin, hyvällä maulla, mutta kyllä sitä hintaakin kertyy. Ja nyt voitaisiin katsoa sitten sitä hinnastoa ja käydä läpi vähän sen elementtejä. Ja tässä dokumentissa nyt sitten BMW:n oma tilauslomake autolle ja lähtöhinta 4 500 €. Ja tässä autossa sitten väri on vielä tuommoinen reilun 1 000 € lisää. Ja sitten sisusta BMW Individual Merino Copper Brown Atlas Grey sisusta 2 300 €. Ja sitten on lisävarusteet tehdasasennetut sisältäen värin kautta sisusta, niin 1 sentin vajaa 27 000 €, joka tekee sitten toimituskulujen kanssa niin, että auton hinta on juuri sen 1 sentin vajaa 132 100 €. Eli 132 000 €, eli nyt ihan vertailuna niin Tesla Model S Plaid monien hinnanalyysten jälkeen niin on huomattavasti paljon edullisempi auto kuin tämä. Mutta onko tämä Plaidin veroinen, niin siitä sitten lisää vähän myöhemmin. Nyt tutkitaan noi sisätilat. Ja nopea vilaus vielä ennen sitä niin näihin varusteisiin, mitä tässä on. Et siellä on tosiaan M-Sport Pro-pakettia, josta tulee sitten jarruja ja lights Shadowlinella ja turvavyötä ja hiilikuitupakettia ja niin edespäin. Ja sitten on vielä Dark Silver M Accent combined with carbon fiber and high gloss silver threads. Eli M, sitten siellä on myös adaptiivinen M Sport alusta Professional 4280. Et todella, vaikka M60 on mallinimi, niin sitten jos haluaa sitä M vähän enemmän fiiliksen puolesta ja jonkun verran myös toiminnallisuuteen liittyen, niin sitten pitää maksaa lisää euroja. Ja ihan ei näe istuimet niin sanotusti suoraan asetu, eli jonkun verran sitten on hetkinen tosta noin, niin tavallaan syö sitten tää hyvä takaistuin ja sen muodot sitten käytännöllisyyttä. Näin ikkästi, ja tässä on nyt sitten meikäläisen aika semmonen voi sanoa, että hyvä ajoasento, mutta aika sellainen niin kuin tilava ajoasento, että istuin on aika takana. Ja tietysti se on alimmassa asennossa, niin varvastilat jää vähän vaatimattomiksi, mutta kyllä siellä nyt riittävästi on, että minäkin saan mahtumaan jalat tonne. Ja pituussuuntainen tilakin riittää, ja myös katon puolesta, että hiukset on katossa, mutta pää ei osu. Ja jälleen kerran voi antaa kiitosta BMW:n tavalle tehdä näitä konepeliavauksia, sama mikä on Fordissa, eli kahdella nykäyksellä aukee myös sitten ensin lukko ykkösellä ja kakkosella sitten tuulihaka ja kaasujouset molemmin puolin, ja oikeastaan ainoa minä sitten kuskillaan asiaa, niin lasinpesun estettä voi tuolta lisätä ja akkuun pääsee käsiksi tosta. Mut muuten sinne ei ole asiaa, ja harmillista sinällänsä, että kun puhutaan näin valtavasta pituudesta tämän keulan osalta, niin ei ole otettu sitten hyötykäyttöön. Saksalaiset onkohan tehneet jonkun poolin ja äänestäneet siellä, että otetaanko sitä frankkia käyttöön vai ei, ja sitten on todettu, että ei oteta, että antaa se olla amerikkalaista apatusta. Ja sitten tänne ohjaamoon ja ihan ensimmäisenä kommentoin tätä aivan loisteliasta istuinta, erittäin mukava, todella hyvät säätövarat. Voi lämpimästi suositella, vaikka siitä joutuu vähän kärsimään, siis euroissa, ei istuen, päinvastoin. Ja tossa muuten sitten Bowers Wilkins, eli
BMW lähtenyt sitten samaan valmistajan kanssa kelkkaa kuin mikä on Volvo ollut. Ja se on kyllä äärimmäisen hyvä valinta, koska siis kokemusta, musiikkikokemusta voi tässä autossa kyllä kuvailla sanalla korkeatasoinen. Laitetaan se tuonne. Siinä on kaksi latausalustaa. Molemmin puolin on käsitykseni mukaan lataus. Itse asiassa onko niin valitettavasti, että vaan tällä kuskipuolella on Hertzschüder. Ilmeisesti on nyt niin valitettavasti asiat, että vaan tuolla toisella puolella ladataan puhelinta. Ilme ja fiilis on kyllä hyvin pitkälle sama kuin i7, mutta käyttöliittymät sitten tämän toisen eli naviruudun osalta on muuttunut. Ja tämä on aika silleen simppeli. Eli tämä on käytännössä nyt se kotivalikko ja mikä on niinku muuttunut sitten, niin täällä on koko ajan noin ilmastoinnin säätimet esillä. Ja hetkinen, odotapas nytten, tosta noin, jos painaa jotain, niin saa sitten tämän ilmastoinnin laajemmat valikot esille. Ja tuota sitten pois. Ja kaikki toiminnot voi sitten tehdä täältä iDriveista. Tosin nyt mä en ole kyllä ihan varma, että mistä tää ilmastointi tosta noin. Yes. Eli kaiken pystyy tekemään iDriveista, joka on varmasti vanhoille BMW-kuskeille iso juttu. Mä kyllä viihdyn tässä ohjaamossa, mutta ymmärrän sitä kritiikkiä, mikä sitten joitakin tulee liittyen tähän kahden ruudun taktiikkaan. Mutta ajoasennossa saa hyvän. Ruudun kanssa tulee toimeen. Tuolta löytyy ihan kivat informaatiot. Ihan törkeä hyvä toi head-up display. Todella hyvät tiedot siellä. Iso ruutu. Peilit on hyvät. Ison tuntunen auto. Lähdetään nyt tosta retesti sportilla liikkeelle. Mutta mitä tuohon sporttisuuteen tulee, niin tehohan on yltäkylläisesti todella todella paljon. Ja se tekee tietysti tällä autolla ajamista hyvin helppoa. Tämän i5 M60 X-Driven ajokokemukseen vaikuttaa paljon takapyöräohjaus, joka toimii niin, että pyörät kääntyvät eri suuntaan, kun ajetaan hiljaa, joka tuo ketteryyttä ja pienentää kääntösädettä, ja toisaalta taas nämä takapyörät kääntyvät samaan suuntaan, kun ajetaan lujaa mutkatie ajossa, joka tietysti vakauttaa kulkua. Erittäin hieno varuste ja on tässä lippulaivamallissa vakiona mukana, joka on mukava asia. Kyllähän se täytyy sanoa, että auto oma paino on niin iso, että varsinkin talvella liukkaalla ajaessa huomaa sen, että liuutaan aika pitkiä matkoja. Ja jos nyt sitten vähän kokeilee sporttisia ominaisuuksia, niin huomaa, että tämä ei tämän kokoisena, tämän painoisena niin ole sporttinen muuta kuin liikkeelle lähtiessä ja suoraan mentäessä. Et silloin kun lähdetään, niin siis puhun talviliikenteestä, niin lähdetään niin menee pidon R-rajoille, niin se paino jo tekee sen, että on aikamoinen möntti. Ja sitä kautta, niin kyllähän se niin sportissa voit ajaa, mutta sitten kun sä menet jollain kevyellä, nopealla, nelivetosella autolla samoja reittiä, niin ei ole niin tällä autolla jakoa siitä painosta johtuen. Joudut kumminkin sitten niin ottaa huomioon sitä painoa muun muassa jarrutuksissa ja mutkissa ja näin. Mutta mitä noin yleisesti tulee sitten ajokokemisen ajominaisuuksiin, niin onhan tämä niinku taivaallisen hienoa kyytiä. Et tässä nyt sitten, jos Kaara TV-podcastin haastattelussa autoalan vaikuttaja ja johtaja Petri Arnio sanoi, että kyllä niinku, jos haetaan niinku markkinoilta huippuautoa, kun hän ajoi siinä haastattelussa BMW i7, toimittajan Rutaletta kyyditsi, eli allekirjoittanutta, niin kyllä tässä niin i5 kanssa voi sanoa, että nyt, jos nyt mennään sinne Teslaan ja Teslan maailmaan, niin onhan se niin moderni ja hienon tuntunen ja sitä tehoa on vielä paljon enemmän ja ehkä energiatehokkuus on paremmalla tasolla ja latausominaisuudet tämmöiset toimii tosi hienosti. Tässähän on erinomaisen hyvät latausominaisuudet, pikalataus 210 ja tässä autossa vielä 22 kilowatin laturi. Tiedoissa BMW-sivuilla lukee, että 11 kilowatin laturi, mutta mulla on semmoinen tieto, toivottavasti tämä on oikea, että nämä, ainakin tämä niin kuin isommalla, eli tämä M60-malli tulee aina 22 kilowattisella laturilla. Ja tässä on se, koska 22 kilowatin laturissa sai aika nopeasti virtaa sisään, ja se on niin kuin erinomainen asia. Mutta siihen Teslaan verrattuna niin kuin täysin erilainen kokemus, aivan erilainen kokemus. Se on modernin tuntunen, ihan hieno, siellä on ne tehot ja siinä on se Teslan juttu, joka puree tiettyyn osaan ostajista. Mutta kyllä mä väitän, että tämä niinku perinteinen
valmistaja. Toki onhan tässä valtava hintalappu varusteineen, 132 tonnia tai 133 tonnia. Mutta sitten se kokemus, niin tämä hiljaisuus, mukavuus, ajoasento, istuin, koko tämä niin näkymä ja fiilis, jos on tottunut vaikka BMW:hen, niin mä sanoin, että eihän sillä Teslalla ole sit siinä pelissä niin mitään jakoa, vaikka se joudut vähän maksaa BMW:stä enemmän ja osalle BMW-kuskeista ja tämän hintaisia autoja ostavainen, niin se on se juttu, että maksaa vähän enemmän.